Korisliigan kolmas välieräottelu BC Nokian ja Katela Basketin välillä on saatu päätökseen täällä Nokialla Harjuniiden liikuntahallissa. Ja loppulukemat BC Nokialle 85-64. Katela Basketilta ensimmäisenä haastatteluun on saapunut numero 45 Henri Permant. Henri, jos ekassa pelissä oli vähän tahmeen alku molemmilla, niin teillä oli selkeästi parempi sitten Joensuussa. Miten summaisit tämän pelin? No, tämä oli hyvin samanlainen kuin Game 1 täällä. Et roikuttiin mukana, ei pelattu hyvin eka puolella todellakaan taas, eikä Nokiakaan pelannut. Oli sellaista aika rumaakin koripalloa. Ja sitten kun aletaan ratkoa peliin, niin me ei ole ihan vielä siinä pisteessä, että voitaisiin Nokiaa haastaa täällä heidän kotihallissa. Se peli tai ero oikeastaan repäsi siinä neljännellä jaksolla. Mitä siinä sun mielestä tapahtui, että Nokia pääsi karkuun tällä kertaa? No, ne puolusti pari kertaa hyvin, sai stopin, teki helpon korin. Otettiin aika lisää, yritettiin taas saada heittoa. Tällä kertaa ei onnistunut ja sitä kautta ne saatan hurmokseen. Sitten se on tosi vaikea pysäyttää. All right, mulla ei sen enempää tällä kertaa, niin mä kiitän kommenteista. Yes, kiitos. Ja seuraavaksi haastatteluun on saapunut Katajan Basketin päävalmentaja Petri Virtanen. Petri, kuten sanottu, aika samankaltainen alku oli tässäkin pelissä, kuten tuolla ekassa ottelussa. Mutta miten sä nyt päävalmentajan tuntulta näit tämän pelin? Joo, oli samankaltainen alku. Että ensimmäinen puoliaika puolustettiin taas niin kuin ihan hyvin joukkoina, mutta hyökkäyksessä oli vaikeita, että pienet jutut, mitkä kotikentällä on helpompia tehdä, niin ne jäi täällä tekemättä, ja Nokia on erinomainen puolustusjoukkue siinä vaiheessa, kun he pääsee heidän sapluunaan niin kuin täysin myllyttäen siellä puolustuksessa. Ja ehkä vähän onnekkaastikin oltiin vain 10 pistettä häviöllä puolijalla. Kolmas jakso taas meiltä niin kuin erinomainen nousu, käytiin johtoasemassakin siinä. Ja mutta se suurin kasvamisen paikka meillä on niin kuin nyt edessä, niin etenkin näissä vieraspeleissä, niin henkisellä puolella siinä, että kun tulee tapahtumia, on se sitten ohiheitto, yksi huono puolustus, yksi semmoinen vihellys tuomareilta, joka on toivottu toiseen suuntaan, niin ne kertaantuu meillä nyt liian paljon. Ja sitten etenkin vieraskentällä, niin sitä helposti tulee pidempiä huonoja raneja, kotiyleisö pääsee niin kuin peliin mukaan ja antaa lisää energiaa, ja sitten on vaikeeta. Ja sitten se niin kuin näyttäytyy tuommoisena rumana loppuna, kun ei päästä enää sen takaisin tekemisen kiinni. Teillä oli viime peli kotona aika, jolle erittäin hyvä. Millä eväillä nyt lyödään sarjatasoihin sitten Joensuussa? Joo, niin kuin ehkä semmoinen yksittäinen suuri juttu on niin kuin rohkeus hyökkäys päässä ja se halukkuus voittaa yksi vastaan yksi tilanteet myös siellä päässä, että me ollaan puolustuksessa niiden kanssa tehty paljon hyvää työtä, mutta nyt se pitää niin kuin myös hyökkäyspäässä uskaltaa olla rohkea ja aktiivinen ja haastaa vastustaa. All right. Mulla ei sen enempää, niin kiitän kommenteista ja tsemppiä seuraan peliin. Kiitos. Kiitos. Ja seuraavana haastatteluun on saapunut BC Nokian takakentältä numero 1 Caron Ross. Caron, first of all, congrats for the second semifinal win. Thank you. 85-64, the final score. How did you see the game? I thought it was a good win overall. You know, they can score the ball really well, shoot the ball really well, and to hold them to 66 points, and I think 19 turnovers is really good. So I'm really proud of our defense, and offensively, if we get stopped, we can get out in transition and get easy buckets. So that was good for us. So next game in Joensuu on Monday. What are the keys to take the win from Joensuu? Just continue to make things hard for them. They shoot the ball so well at home, so try not to give them any easy looks. Make them go to the second, third, fourth options and rebound and get out and get easy buckets. All right, that's all from my side this time. So thank you for the comments. Thank you. Ja viimeisenä haastattelun on saapunut tuttuun tapaan kotijoukkueen BC Nokian päävalmentaja Greg Gibson. Greg, congrats for a second semifinal win. Thank you, Tino. 85-64 final score in home gym. Are you now satisfied with the effort of tonight? Well, obviously it's all about winning this time of year.
I think as a older coach, you're never totally satisfied, but obviously we did a lot of things much better than we did in game two, just starting with energy. But you know, we did have a couple of bad stretches that we need to correct moving forward. But again, turnovers low, assist high, and we contested a lot of shots out there today. Need to get better still with the rebounding, but you know, we made them work really hard for everything, and that was key for us tonight. Not 3 days rest and mm-hmm. then game number four on Monday in Joensuu. Mm-hmm. What are the keys to win from Joensuu? Yeah, same thing we've been preaching the whole time in this series. You know, we've just got to continue to play hard, play harder than our opponent, at least to match, especially on the road. We've got to continue to find a way to rebound. If we can rebound, our transition game is pretty good. And then we just got to, you know, with the playing hard, I thought tonight, you know, we got a lot of the 50-50s that we didn't get in the game two. We did in game one. And then just, you know, when we need to really execute in the half court, making sure that we continue to work on our spacing, our cutting, you know, delivering the ball, our angles, everything so important right now. So good video session again coming up. We just taking little bits and pieces for every game and tweaking things and going from there. But it'll be a big one on Monday. All right. Then full house tonight. Mm-hmm. It's nice to see people dressing up in the yellow shirts. Absolutely. Your comments about this keltainen kevät, so the yellow spring, yep. The playoffs in Nokia. Absolutely. You know, we're trying to give our fans something to be cheerful about, and we can't thank our fans enough for being, you know, a tremendous sixth man here at the Harjanitu Square Garden. You know, it's so important this time of year that these guys have the backing and the support. They've worked their butts off since August to get here, and you know, we still have a lot of work to do in front of us, but we can't do it without a full house here. All right, that's all from my side. So thank you so much. Thank you. Kiitos.